Hyvää tulevaa uutta vuotta! Taitavat taitoluistelijat. Voisitko opettaa minuakin? No, ei väkisin. Oi, karhu opettaa minua! Karhu, ja on tosi liukasta, enkä osaa luistella. Huh? Taasko sinä nukut? Nukut koko ajan. Herää jo! Aha! Katsotaanpa. Luismet ovat taatusti täällä jossain. Oi, wow! Ja? No niin, nämä kelpaavat kyllä. No, saa kelpata. Sinä et ole karhu, vaan elefantti. Hän nukkuu koko talven yli luistelematta kertaakaan. Luistelemme vaikka mikä tulisi. Hei sinä siellä! Pois alta! Hän heräsi. Aletaan heti luistella. Ups. Hei, minne te menette? Ettekö mukaan luistele? Ei ole oikein hylätä lasta jäälle ilman valvojaa. Entäs kaadun? Ja sattuu! Minä kaaduin tosi pahasti, au! Että sattuu, en pääse ylös! Tehän ette mennä minnekään. Voidaanko me nyt luistella jo? Taas jäljet jäljet johtaa, ja siellä toiset kohtaa. Kun taitojansa kuvan kaikki jäällä muistelee. Ja lasten nauru raikaa,
ja ilmassa on taikaa. Kun aikuiset ja lapset rinta rinnan luistelee. Taas taivaan tähdet loistaa ja meidän huolet poistaa. Ja synkimmätkin surusilmät pilkken uuden saa. Näin jäällä kaikki kiitää ja yhdessä vain liitää. Ja vanhemmatkin katsotaan, siksi se voi nuorentaa. Taas juhlakellot helkkää, on riemua tää pelkkää. Kun kauniin talvipäivän jakaa kanssa perheensaan. Niin pienen niin kuin suuren, nyt nauramassa kuulen. Voi milloin voidaan järven jäälle tulla uudestaan. Missä mitallini on? Jouluaatto. Kulkuset, kulkuset, riemuin hetkäinen.
halvempaan kohjutaleen, nekin patreijäineen. Kulkuuset, kulkuuset, riemuin helkkäineen. Riemuin hölkäilet, halven valkohiutaleet, ne kilvan leijaineet. Kulkuuset, kulkuuset, riemuin hölkäilet. Se oli joulupukki. Oli, oli. Vauhtia, vauhtia! Eläkään! Joulupukki tuli! Eläkään! Joulupukki! Hengitä sisään. Ja ulos. Ja sisään. Jahas, sinun pitää... Mitä se oli? Ai, sinun pitää levätä! Jälleen jouluaatto koittaa, pukki työnsä aloittaa. Minä annan, anna minun antaa! Lasten sydämet hän voittaa, taas kun lahjat toimittaa. Hyvää joulua! Joulun kirkon kellot pauhaa, koko kylä rauhoituu. Toivotamme joulurauhaa. Niin taas murheetun hoituu. Hyvää joulua! Niin taas murheetun hoituu. Ai, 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 ai. Miten kurjan näköinen kuusi. Olkaa hyvä. YKK! Juhlat alkakoon! Hyvää joulua! Tule taas pian ja tuo lahjoja! Oi. Eläkään! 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 No niin, no niin. Missä kaikki lastenohjelmat luuraavat? Tämä vaatii tutkimuksia. Haa! YKK-kone 5-6, nyt vaan ohjelmat hakuun. Mikrofonia painetaan, Masha ja Karhu, ahaa! Se on näin helppoa! Ja nyt sun